Muna on nopea ja edullinen aamupala. Ensin kylmään veteen. Lähtölaskenta alkaa nyt, kun vesi kiehuu. Viilennä ja kuoret irtoavat hyvin. 3 minuuttia pehmeitä, 8 minuuttia kovia. Muna joka aamuna. Nyt otetaan miehestä mittaa. Miehen mitta on KOF 1. Vanhan huopakaton pelastaa kaskokattosuoja. Se antaa suojan kaikkia säitä vastaan. Vesiohenteinen kaskokattosuoja. Siistimmin kaunista ikälisää huopakatollesi. Meeri Miettinen saa jopa valkoiset puhtaaksi jo 60 uudella Omolla. Sillä vain Omolla on ainutlaatuinen TAED-järjestelmä. Kato nyt näitä valkoisia. Tääkin pusero tuli näin puhtaaksi. Sylindan testit osoittavat kiistattomasti Omo TAED:n ainutlaatuisen pesutehon kaikissa lämpötiloissa. Siksi Sylinda ja muut pesukoneen valmistajat suosittelevat uutta Omoa kaikkiin pesuohjelmiin. Oikeastaan mä oon ihan hyvän näköinen. Iho vaan on rasvainen ja epäpuhdas. Vesi ja saippua ei riitä puhdistukseen. Se lika on syvällä huokosissa, siksi kai tulee finnejä ja mustapäitä. Syvätehoinen Klerasil kasvovesi liuottaa ylimääräisen rasvan ja poistaa lian syvältä huokosista. Se suojaa ihoa bakteereilta ja ehkäisee siten finnien ja mustapäiden syntymistä. Ihanaa! Syvätehoinen Klerasil kasvovesi puhdistaa ihon Pintaa syvemmältä. Tunnelman taas aikaan sai, kun lähteen raikas lahtelainen on paras seuralainen. Siis lahtelaista totta kai. Tehokasta pakastusta ja säilytystä. Zanussi. Linjakasta pesutekniikkaa. Zanussi. Yhtenä päivänä se kaikki alkaa. Maistuskos ruoka? Mistä nää tuli Katsokaas tätä. Oikein miehen kokoinen, kapealanteinen ja suomalainen. Mitä sitä itseään vanhalla jääkaapilla stressaamaan, kun on näitä lumimiehiäkin? Alkama lumimies ei huolta huushollista. Polar-pakastus on hyvä ajatus. Saat hyvää tarjolle ja nopeasti. Polarpack-pussit, rasiat ja vuot. Pakastukseen, säilytykseen ja tarjoiluun. Parasta pakastimesta. Polarpack. Mitä kato tätä? Takki kalmiakki. Silmäpeli hedelmä. Tosi sekokekko koktail. Ota ite auto se.
Kato, mulla on mökki tuolla mailla. Niin, siellä on lintuu kun Korkeasaaressa. Lähetään sinne. Juu, ja otetaan mun koira mukaan. Se hakee vaikka kaivossa. No niin, pojat. Haaveet sikseen. Ai joo! Karjala. Ykkönen. Niin riemukas ja niin rajaton. Kinuskitopsi. Kinuskitopsi käsittää kenet tahansa. Toffeesta on suffelit tehty kermaisesta kullankeltaisista pahveleista, niin rapeista ja makoisista. Suklaasta on suffelit tehty samettisesta suussa sulavasta. Suffeli on toffee täytteinen suklaavohveli. Kerro vielä, mistä mä oon tullut? Fatserilta. Eikö